kiinnostuin työstä verisurella sen takia, että verisuren järjestelmä oikeasti pelastaa koteja ja perheitä. Eli silloin mun työllä on merkitystä, jos on esimerkiksi tapahtunut murto vaikka edellisen päivän. Mä menen seuraavan päivän sinne tekemään kodin turvakartoituksen, niin sitten näkee siitä asiakkaasta, kuinka huojentunut hän on. Että nyt hän tietää, että hänen kotinsa ei tulla murtautumaan enää. Se huojentaa ihmisen mieltä niin paljon jotenkin, että se on se juttu. Se on parasta. Se on ehdottomasti. Mun työnkuvaan kuuluu asiakastapaamisten hoitaminen. Että me mennään valmiiksi sovituille tapaamisille tekemään kodin turvakartoitusta. Ja sitten asennetaan näitä hälytysjärjestelmiä ja sitten käydään ihan ovilla tarjoamassa näitä kodin turvakartoituksia. Parasta on se, että pääsee omat työajat suunnittelemaan ihan itse ja sitten se, että pääsee tekemään niin kuin tärkeitä asioita ihmisten hyväksi. Tässä turvataan ihmisten jokapäiväistä arkea pikemmin kuin yritetään myydä jotain tiettyä asiaa. Meidän tiimi on, ei voi sanoa räiskyvä, mutta aivan ihania ihmisiä. Me ollaan kaikki samalla aaltopituudella. Todella hyvä huumorintaju. Oikeasti käsittämätön, että kuinka paljon nämä ihmiset pystyy joustaa niin kuin toisen työkaverin puolesta. Verisure antaa hyvän pohjakoulutuksen siihen asiaan, mutta loppujen lopuksi kentällähän se työ oppii. Eli siellähän ne hyvät erot aikanaista. Haasteet motivoi aina. Ja tietysti meidän nyt palkkakaan on huono motivaattori. Verisurjan palkkaus on tosi kannustava. Meillä on pohjapalkka, eli ei tarvitse stressaa sitä, että saako rahaa joka kuukausi. Ja sitten ihan pystyy omalla työllä vaikuttaa siihen, että kuinka paljon haluaa tienata. Jotkut asiakkaat on tällaisia pitkäaikaisia, että saattaa olla, jälkikäteen tulee tällainen, että hei, meillä on mökki, että tutku suojaamaan sen. Silloin, jos tekee työt kunnolla, niin yleensä saa se palkkio sitä kautta. Parasta mun työssä on ehdottomasti asiakkaat ja heihin tutustuminen. Meissä on jälkikäteen tullut ystäviä esimerkiksi. Nyt on menossa heinäkuussa yhden asiakkaan häihin. Ja sitten totta kai myös meidän oma tiimi. Nämä kaksi seikkaa on ihan parhaimpia.